Pitkän automatkan ja huonosti nukutun yön jälkeen aamulla odotukset olivat korkealla. Olimme saapuneet Karstulan lintumaille. Ensimmäinen päivämme Karstulassa kului metsässä samoillen ja satunnaisia vastaan tulevia pyitä pillittäen. Okei, nyt ollaan pysähdytty tämmöisen suoreunaan evästauolla ja kanahaukka nähtiin tässä suolla äsken, joten voi olla turvallista olettaa, että täällä ei teeriä paljon pyöri. Pyitä nähtiin ja kuultiin tänä aamuna aika paljon ja pillitettiin jonkun verran. Mun oma pilli katkes, jota joudutaan nyt luottaa tuohon Veidin pilliin, että se hoitaa homman, mutta ne pyyt ei nyt oikein uskaltanut tulla hollille, vaikka niinku näkyykin silleen kohtalaisen hyvin. Nyt ollaan evästauon jälkeen patikoimassa kilometri tai pari tolle isommalle nevalle katsoa, että löytyisikö sieltä teeriä. Eli nyt pillitetään pyytä. Pikaisen paikanvaihdoksen jälkeen pyy vastasi välittömästi pari kertaa. Pyy pyrähtikin nopeasti haulikkohollille, josta Veidi pääsi koittamaan, josko pyy putoaisi. Putosko? Tässä. Tässä on. Miksi se on täällä asti? Tää on oikein kivan kokonen pyy. Hei, sehän on iso pyy. Tää on aika nätti. Tää on ihan tosi nätti. Noniin. Tää voisi olla melkein. Hei, katsotaan vähän. Sitten IG-kuvat. Miltä näyttää? Tämmösiä somenuoriso ollaan. Niin. Kaiken maailma. Etelän veteliä. Etelän vetelät täällä. Mediametsästäjiä. Mediametsä. Niin, sitähän me ollaan. Tultiin luonnon luomulihatiskille suoraan Helsingistä. Täältähän sitä tulee. Täältä sitä tulee. Tää on sitä oikeata luomua. Pahruna per lintu. Ei oo kovin kallista. 30 lintua. Pienen tauon jälkeen oli aika jatkaa pyyn pillittämistä. Pyyt eivät kuitenkaan näyttäneet enää vastaavan, joten päätimme palata takaisin mökille syömään. Mitä sulla siinä on? Beefjärkky. Ja mitä siinä takana? Kun Santeri oli saanut vatsansa ahdattua täyteen suklaata, oli aika jatkaa metsästämistä. Suunnitelmissa olisi vissiin tänään vielä pyynpillitystä vai? Joo, käydään nyt. Ollaan kävelemässä lähemmäs sitä paikkaa, missä Veidi ampui aikaisemmin sen pyy ja koukataan sitten siitä eteenpäin tonne mettään ja käydään kattoo semmoista aika korkeasta kuusimetästä, että jos sieltä löytyisi pyitä. Jos ei siellä on, niin me koukataan sitten tai tehdään uukkari ja mennään kattoo semmoista lehtikuusimetsää ja katsottais jos siellä olisi lintuja. Just.
Me löydettiin tielle. Joo niin te. Pelastuttiin. Näin on. Mitä on? Typerät hirvikertaset on vaan tapettu joku ennätysmäärä mitä tänään. En nyt sitä mielikuvasta, että niitä on takaraavassa koko ajan eikä se millään. Joo. Pitkän metsästyspäivän jälkeen oli aika palata mökille saaliin käsittelyyn ja syömään. Ja sitten hoitamaan jotain aseenputsaushommia. Huomenna teeripassi. Joo. On se ihan kiva, ettei tää mennyt ihan niinku priimasti tää eka päivä, kun sitten loppureissu on pelkkää alamäkeä. Ihan kiva päivä. Niin oli. Voi olla parempi huomenna. Niin voi. Mutta se, että saatiin edes jotain, niin ottaa vähän paineita pois sitä homma. Niin. Se oli kiva. On se niin mukava olla täällä luonnonhelmassa, kun mitään muuta ei saa tehdä kuin repiä hirvikärpäsiä päänä. Tää itke. Niin, nyt on katiskakin pyytämässä. Näin on. Täällä on taas vedenpinta laskenut. Kysyks joku? Voin nakkaa sut tonne järveen. Reissumme toisen päivän aamu alkoi teeripassilla. Teeripassissa ollessamme näimme jotain erittäin unohtumatonta. Teeriä ei tuona aamuna näkynyt, mutta saimme erittäin harvinaista videokuvaa, kun kanahaukka syöksyy teerikaavettamme kohti. Paistaa paata aika nätisti aurinko. Eli me ollaan nyt kävelty taas sitten aamun jälkeen 6 kilometriä tätä metsän laitaa. Koitettu ampua lintuja ilman menestystä. Monestako sä ammuit ohi, Santeri? 3 vai 2? Illemmalla löysimme paikan, jossa pyyt viheltelivät aktiivisesti. Päätimme jäädä pillittämään hetkeksi ja katsomaan, josko pyyt sattuisivat paikalle. Pyyn pillittämisessä kesti harvinaisen kauan, mutta lopulta pyy uskaltautui hollille, josta Santeri pääsi ampumaan.
Reissumme viimeiseltä päivältä ei juuri ole kuvamateriaalia rankan sateen vuoksi, mutta onnistuimme kuitenkin saamaan vielä yhden nuoren naaraslinnun saaliiksi. Tämä oli meidän eka video, kananlinnustusvideo Karstulasta. Toivottavasti tykkäsit. Me tiedetään, että kuvauslaatu ei ehkä ollut paras mahdollinen, mutta me aiotaan työstää sitä ja meillä on jo hommattuna seuraavaa reissua varten kuvausryhmä. Tässä on kuvausryhmä. Noniin. Ja jos tykkäsit videosta, jätä tykkäys ja tilaa kanava. Ja itse asiassa tee ne asiat, vaikka et tykännytkään.